10 vuotta sitten juopotteluilla päätteeksi saimme ajatuksen veljeni Pertun kanssa lähteä Lappiin vaeltamaan ja kalastamaan, ja kohteeksi valikoitui tarunhohtoinen Vätsärin erämaa. Kumpikaan meistä ei ollut koskaan melonut, mutta ostin reissulle kanootin ja sillä lähdimme ensimmäiselle seikkailullemme. Paljon aikaa kulunut tuosta reissusta ja päätimme 10-vuotisjuhlavuoden kunniaksi uudelleen lähteä tuonne Lapin kiviseen erämaahan. Kuitenkin halusin reissuun pienen twistin ja ehdotin, että teemme molemmat omat veneet ja budjetiksi asetin 200 €. Tiukka budjetti sekä erämaa asettaisivat kovia suunnitteluratkaisuja veneisiin ja molemmat lähtivät rakentamaan omanlaisia veneitään. Näin päästäisiin kokeilemaan veneen rakennusta ja elämään nuoruuden seikkailuja uudelleen. Kolme kaarta kiinni. Se kun siinä liimautuu, niin se ei paljon notku, kun siihen laitetaan vielä sitten tuo yläpuolella. No niin, ensimmäinen veto taivalla selätetty. Siinähän ei mennyt kilometrissä kuin 3 tuntia. Niin nyt tässä lyö Suzuki käyntiin ja lähdetään etenemään. Nyt tässä ei ole enää montaa, pari pikku vetoa taivalta ja sen jälkeen ollaankin jo Solmusjärvellä. Ha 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 ha
vaan moottorilla mennään! Ensimmäisenä päivänä lähdimme Semekurta erotusaidalta kelkkareittiä pitkin etenemään kohti Sollomuslompoloa. Sieltä jatkaisimme vanhaa vesiretkeilyreittiä eteenpäin. Sollomusjärvellä tuuli oli voimakas ja päätimme sitoa veneet yhteen ja etenimme moottoriavulla järven yli. Järven ylityksen jälkeen kello oli jo sen verran paljon, että päätimme jäädä rantaan yöksi, ja se olikin oikea päätös, koska koko illan satoi kovasti vettä. Se varmaan pahtoa eiliseltä tuo palako. Tuohon otan vain, niin sen saapi. Aamulla purimme leirin ja lähdimme jatkamaan matkaa kohti Tuulijärviä. Reittimme kulkisi Kantapääjärven kautta Saarijärvelle, Pete-Harrijärvelle ja sieltä lampia pitkin Pikku-Tuulijärvelle, jonne perustaisimme sitten perusleirin reissun ajaksi. Ei kyllä oo, että se pitää vain. Oho. Nyt vaan vettä tulee. Nyt ehkä vähän varovaisempi olla. En tiedä, pitäisikö se kuitenkin olla niinku V-pohja. Ei ole mihinkään kiire.
Hiljasta on. Jospa sieltä vielä joku harjeli rautu. No. Otettiin pikkunen leiritauko tässä Ristijärvellä. Tuuli on sen verran kovaa, niin vähän pysäheltiin ja kumpikaan tässä ei ole järvellä kalastellut aiemmin, niin ihan päiväunet otettiin ja mietittiin suunnitelmaa. Vesi on lämmintä, niin jalompikala on vähän hukassa. Niin tässä on vielä harritärppiä eli rautuu ollutkaan koko reissu aikaa. Mutta tässä hyvin on vielä aikaa ja huomenna pallaillaan sitten tosiaan tuolta pikkuhiljaa jo autolle päin. Reissuahan vielä 3 päivää jäljellä. Mutta palataan tosiaan tuolta Pahtareikänjärvi, Pätsikotanjärvi, Kurttajärvi kautta sitten Sollumusjärvelle. Mutta Perttu meni jo eiltä. Saakeli moottorilla lähti vaan ajaa kurruuttamaan, kun minä tässä vielä olin vetti saappaita jalakkaan päiväunen jälkeen, niin Susukin käyntiin ja lähti tosiaan tuonne hörskyttämään. Mutta ei kai siinä pitää lähteä tästä pikkuhiljaa soutaa nytkyttelemään tuolle päin. Mutta jonkun aikaa kalastellaan ja lähdetään sitten leiriin ja mietitään sotasuunnitelmia. Varmaan palataan tuonne Pikkutuulijärven puolelle kalalle jossain vaiheessa. No niin, matka jatkuu Hissukseen ja tässä vaan tämä soutaminen on tehokasta matkan tekoa. Pitkään se on ollut haaveena tämmönen retkisoutuvene tai erävene, retkiruuhi, miten tämä nyt haluaa muotoilla. Tää kun on pienestä asti soutanut, niin se vaan tuntuu niin tehokkaalta. Aika hyvää tämä on kyllä, vaikkei tämä kummosen näköinen tämä kylpyamme ole, mutta aivan täysin jään tällä kyllä touhua ja pääsee täällä Vätsärissäkin niin järvien yli kantamaan helekkarin helposti, niin sinänsä niinku suunnittelufilosofian puolesta oikeinkin onnistuu. Mutta nyt tässä vaappu on mulla veossa ja katsotaan jos siitä joku nappaisi ja kyllähän tuo rosvopäällikkökin oman pulkinonsa kanssa lentää. Varmaan vesi on lämmintä, niin jalompikala on aika syvällä montussa. Niin katsotaan jos sitä jotain saadaan. Jos ei täältä tule mitään, niin sitten lähdetään tuonne. Kesä talvella pilikittiin noita pikkulampia, niin sieltä jos ahvenia saadaan. Matala. Pikkunen papukajan värinen pintavaappu on veossa, niin aukihan tähän matalikon saata ottaa. Vasemmalta puolelta mennään. Onko se Vuosaari, jos se oli helvetin matala? Oo. Eipä näin pitkä matka olekaan edes. Eihän sitä oo.
Hiljasta se on kalantulo kyllä. Ei sieltä tullut tuikin tuikki. Tultiin nyt tähän leiriin takaisin juua päiväkahvetit ja lähdetään sitten tuonne Pikkutuulijärven puolelle taas kalastelemaan. Lähdetään tuonne eteläpäähän ja siitä lähdetään sitten niitä mehtälampia kiertelemään. Jos sitä vaikka soppa-affenet sieltä saatasi. Lämmin on kyllä keli tässä ja vaikka tuulee kovasti, niin hyvin päästiin tuolla moottorilla tulemaan kyllä. Onhan se vähän tuommoinen huijauskoodi suoraan sanottuna. Täällä mennään vaan. Onhan se näppärä noilla isommilla selillä. Vaikka venneet on pieniä, niin tuolla kun ne laitetaan remmeillä kiinni toisiinsa, niin aika kovassakin aallokossa mennään. Että niin kuin silloin tulopäivänäkin tai ensimmäisenä päivänä, niin Sollomusjärvellä veekosröykkyitys oli, niin aivan hyvä. Mutta pitää siirtää tuosta Tuulijärveltä tuo Pertun vene taas tähän ja lähdetään kalastelemaan. Vähän on väkeä kyllä näkynyt, että jonkun kerran siitä on vesitaso mennyt, vienyt porukkaa tuonne varmaan Ääliselle ja Surnulle. Mutta eilisä iltana siihen yksi ukkeli tuli raftin kanssa tuolta Pikkutuulijärven puolelta ja pitkän tovin tässä juteltiin ja siitä hän jatkoi sitten matkaansa eteenpäin. Mutta muuta ei ole kyllä ihmisiä nähty. Mukavan rauhallista. Tuossa sitten se kapeikko, se matalikko. Niin jo. Sitä illalla jos jaksaa vielä kalastaa, ei sulla mennä Tuulijärvelle ja minä menen pikkuselle. Joo.
hyvä jöttö. No, nyt tästä rupesi ahventa tulee. Sen verran tuli affenia, niin
tehdään ahvenkeitto. Meillä on pottuja ja sipulia ja nyt ahvenvilettä ja voita, niin saadaan hyvää soppa tälle iltaa tehtyä. Ranni on siellä. No niin, soppa olisi valaamista. Pertulla on kahva, mutta hyvän näköistä on keitto. Siihen vähän leipää. Kaveriksi, niin kyllä taas kelepaa. Aivan tuli mahaa täyteen kyllä ahvensopasta, niin tässä kun pikkusen rauhoittunut tämä tuuli, niin pitää vielä lähteä käymään pikku iltapisto järvelle tekemässä. Perttu lähti omalla veneellään tuonne Pikku Tuulijärven puolelle ja mulla kun oli vene täällä Tuulijärven puolella, niin lähden sitten itse tänne puolelle. Ja kattelen tästä, jos alkaisin pintomaan, niin toki niitä puikkoja ruvetaan sitten yrittämään kalastella, mutta tuossa on kohta 400 metrin päässä on tuo saari, niin sen laita pitäisi olla aika karikkoinen, niin lähdetään sitä karikkoa sitten siitä kattelemaan, jos löydettäisiin hyvää penkanreuna sieltä. Mukavahan se olisi joku kala saada vielä tälle reissulle.
Huomenta vaan kaikille. 4. päivän reissua lähtee Tuulijärvillä vaihteeksi tuulisilla merkeillä. Tuuli tuolta Pikku Tuulijärven puolelta melko kovasti. Mutta se nyt ei haittaa tuo tuulen suunta, kun se on myötäinen melko lailla. Tai semmonen sivumyötäinen tuossa Ison Tuulijärven puolella. Päästään tätä rantaa pitkin rannansuojassa etenemään tyynessä kelissä kohti tuota Pahtareikänjärveä. Eli tänään on se tarkoituksena lähteä hiljalleen valumaan takaisin, että mehän tultiin tuolta etelän kautta. Eli Sollomuslompolo, Sollomusjärvi, Kantapääjärvi, Saarijärvi, Pete-Harrijärvi. Sieltä sitten muutama pikkulampi, mistä yli tultiin ja tultiin tähän Tuulijärvelle. Tänä päivänä lähdetään sitten, että mennään Pahtareikänjärvi, Pätsikotanjärvi, Kurttejärvi, Sollomusjärvi. Eli päästään pitkiä järvenselkiä menemään, että kyllä se vaikka tuo moottori on välillä melko inhottava kantaa täällä pitkin kivikkoja, mutta kyllä se antaa nulla isoilla vesillä niin paljon sitä vauhtia. Niin lähdetään niitä pitkin jyryilemään. Mutta syödään rauhassa tuota aamupalat ja juodaan kahvit. Tässäkin on ihan vasta herätty ja ei ole mikään kiire, niin istuskellaan ja tulistellaan ja lähdetään sitten leirin pakkuuseen ja lähdetään vesille. Mutta kyllä se siitä. Tänä päivänä jatketaan tuonne lähelle erotusaitaa ja huomenna sitten aamusta autolla.
Aika näppärään pakettiin se menee tunnelikin, kun otetaan kiilat ja kaaret eri pussiin ja vedetään tuo teltta sitten tuommoiseksi pieneksi mytyksi. Näin se on näppärää kuljetella ja ei ole semmoista isoa pötkylää. Ilta oli pakannut mulla ja Pertulle niin unilelut mukaan, että saadaan nukuttua, niin mulla oli tämmönen lepakko matkassa. Hyvä, että tyttö huolehtii. En tiedä, sepä kohta näkyy. Aerokutous. Onhan tänne. Älä tänne. Älä päin tänne. Hirmu hienosti se on Pella kyyvissä vesiseikkailuilla. Se ei ollut monessa mukana jo. Olisiko keretty 100 metriä tulla, niin Perttu huomasi, että silloin on muki jäänyt ja lähti sitä hakemaan. Tultiin takaisin rantaan. Mutta nyt tästä matka jatkuu. Veneet on pakattu, niin kohti Pahtareikä vai Pätsikotajärvi, ikinä en muista, että kumpi siinä on ensin. Mutta tätä kun mennään tätä länsireunaa, niin päästään aika lailla tuulensuojassa menemään, niin semmonen 3,5 kilometriä meillä nyt on yhtäsoittoista vesitietä. Tuossa eilen laskeskeltiin kartasta, että meillä on semmonen 16 kilometriä tälle päivään matkaa, josta on melkein 15 kilometriä on sitten yhtämuotoista vettä. Eli päästään kyllä tosi hyvin motorisoidulla voimalla tänään liikenteeseen. Sieltä se taitaa se kuppimieskin tulla.
Siinä näkyy nyt hyvin tätä Pertun venedesignia. Sillä on vähän perinteisempi tämmönen vaneerivene. Entä mitä mulla. Tosi hyvä järvillä selillä liikkuessa, mutta sitten näitä kannaksia pitkinhän se on vähän raskaampi. Ollaan tässä Pahtareikejärven ja Pätsikotanjärven välisellä kinkamalla. No nyt Pätsikotanjärvi tämä. En nyt taaskaan muista. Mutta mulla on jo, siinähän välillä on tuo pikku lampi tuon kinkaman yli, niin siitä mulla on jo oma proomu vietynä sinne puolelle ja vielä pitäisi tämän Pertun veneen ruveta nytkyttelemään. Tavarat on viety, ei se ole kuin vaatepussi enää ja roskapussi ja Perttu vei justiinsa koneen ja nyt meillä pitäisi lähteä se viemään tuonne yli. Siinä on sitten se lampare ja sen jälkeen on sitten vielä monta sataa metriä pitkä kaistale. Mutta se on pahin. Se on pisin nyt tälle päivälle. Mutta rauhakseen tehdään, niin sehän siitä valmistuu. Mitkä ne on veneinsinööri ajatukset reissusta? Eihän tässä matkaa on tehty sen mukaan hieno reissu ollut ja taas vähän semmonen niinku tyylipuhtaasti erilainen homma, niin mikäs tässä reissatessa? Välillä mennään vesitieteen ja välillä vähän sitten maateille. Joo. Semmoista yhdistelmää. Nyt se on se tosiaan tuonne, se jonkun 10 metriä nousee tuonne päälle, niin ehkä siinä kun ruvetaan nytkyttelemään. Ihan vähän keulemmasta. Saadaan siihen kinkamalle. Putoaako se nyt sinne alle? Eikä. Vittu tuolla keulassa on Niko on märkä. Huono reittiläni, jos pääsee. Mä tuon kulman nostettava tuon kiven päälle. Oli varmasti kaksinkertainen määrä. Mietin alakulio. Sillä oli. Toimi hyvin. Siltä on yllättävän hyvin. Pitäis vaan päästä itellä täältä.
Merihätä oisi yksin liikkuessa, kun molemmat aerot tipahti yhtä aikaa tuonne järveen, mutta onneksi on meripelastuslaitos täällä paikan päällä. Ja toistamiseen. Katsotaan, me saataisiin reissun ensimmäinen harri, mutta ahven se oli. Ei se mitään komia ahven. Siinä on lisää ruokakallaa. Iltapäivästä aion niin kevyesti nousu. Ei se enää iltapäivästä aivan kevyesti nouse.
Niin joo. Joo, se nyt kyntänsä näyttänyt. Neljältä huomenna ylös ja nopeat kahvit ja Makaloonit. Pro! No hyvä Pro. Pro mukaan on hyvä. Joo, eihän se vene ole. No jäi kamerat. Niin mitä kato tarkoituksena? On se käynnissä? Kun kuusta tulee. Saatko ne? Se lähti äkäisesti palaamaan tuo pinta. Ei ollut makkualustasta kaukana. Siinä sitä olisi oltukin. Kylläpä sattui kivinen silmäkin mihin teltan pystytään. Eipä oo pitkään aikaan näin kahteluttanut. No, päivyt sai suoraksi ja muutamalla kiilalla kiinni, niin se vaan fiellu kyllä siinä pysyy. Ja nyt pellateltaan, saa vähän aikaa siellä nukkua ennen kuin annan sille ruokaa ja me ruvetaan nyt tässä kanssa syömään. Varmaan aika pian sitten nukkumaan. Mutta tässä ei enää osi autolle kuin ihan vähän matkaa sitten huomiselle. Mutta tämä on ollut kyllä seikkailu. Kerta kaikkiaan. Onneksi vielä huomenna on lisää. Vaan komiota ahvenia tuli tänne.
Siinäpä ne kypsyy. Illan ruokana on hiiloksella kypsytettyjä ahvenia muusattuna tänne pottujen sekkaan ja nyrkillinen voita sinne ja vähän suolaa ja kaikki sekaisin, niin helppo ruoka. Ja vaikka ei tämä kovin kummoselta näytä, niin maku on kyllä hyvä. Aikamoisia päiviä on kyllä ollut ja ei tämäkään se juuri se helpompi ollut. Mutta on kyllä mahtavaa tehdä jotain tämmöistä uutta ja outoa. Ja kokeilla konsepteja, että miten mikäkin toimii. Ja hyvinhän ne on kyllä toiminut. Huomenna aikainen herätys, kello on kohta 11. Niin nyt nukkumaan. Hyvää yötä. Kello on joku 6 suurin piirtein. Aamulla otettiin vaan nopeat aamupalat ja kahvit ja purettiin leiriä. Lähdettiin liikenteessä. Takaisin matka on pikkusen eri reittiä nyt tämäkin päivä. Eli palataan tuota vanhaa vesiretkeilyreittiä. Nyt kun se saadaan myötävirtaan mentyä, niin uskotaan, että pystytään uittamaan kosket alaspäin kyllä. Ja paljonhan siinä on ihan souvettavaa kautta melottavaa kohtaa. Pikkuvenehän mulla kyllä menisi kantamalla tuosta kelekkareittiä pitkin erotusajalle, mutta Pertu koskaja on sen verran painava, että meillä menisi ikä ja terveys, jos me sitä ruvettaisiin haalaamaan. Kun se on vielä vähän vettynyt päivien aikana, niin painaa varmaan 5-60 kiloa kohta se pelkkä veneen, niin mennään nyt täältä sitten myötävirtaan. Kaunis päivä on kyllä, aurinko paistaa ja vielä on aika tyyni. Yöllä kävi aika viileänä, joutui jo peiton alle menemään ihan
tosissaan. Aivan hyvät yöunet sitä sai kuitenkin. Aikanaan kun ruvettiin nukkumaan, niin kerettiin kuitenkin se 6 tuntia melkein paapastella unikaverien kanssa ennen kuin piti herää. Mutta eipä siinä. Lähdetään uittamaan, niin tuossa tulee ihan kohta poroaita jo, minkä ali pitää mennä ja siitäpä ne virtapaikat sitten alkaa. Näillä tämä muovilapa airoille paras koskenlaskun väline. Ja siihen se. Mitä? Niitä ajetaan ruveta olemaan. Matka autolle oli vesireittiä pitkin hidas ja veneitä joutui vetämään ja kantamaan kivikkoisessa koskessa. Pertun vene oli alkanut vuotamaan pohjasta ja sen siirteleminen vaatikin jo kunnolla voimia veneen vetyttyä todella painavaksi. Lopulta pääsimme kuitenkin takaisin tielle ja kotimatka voisi alkaa. Tämä reissu oli todella hieno kokeilu, miten oma tekemillä pikkuveneillä pääsisi varmasti haastavimmassa mahdollisessa maastossa sekä samalla pääsi tekemään uusia muistoja reissuista.
Saapa nähdä, millainen reissu tehdään sitten 10 vuoden päästä. Mutta kiitos kaikille kun katsotte, olitte mukana ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Heippa!